Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know. Ai. Ai, sulla on siellä uuni ja kaikki. Kuka syö sitä? Okei. Ui, ovi pamahtaa. On vähän kova tuuli. Tämä on nyt iso. Ui, täällä mahtuu seisomaan, jopa isi. Tää on mulle just sopiva. Tää on kiinni. Laita äkkiä ovi kiinni. Miten tiin ovi kiinni äkkiä? Tarjoileks sä meille kakkua? Ei. Ne täytyy minun kakkuni. Ei tärkeimmät ensin. Tässä on auto. Ne kakkuni lakut aavis. Onko hyvää? Nyt saatiin Albertin kaverin luota kotiin. Nyt on ollut kyllä kiva viikonloppu. Eilen oltiin Kallella ja Petillä. Meillä on kummisedällä ja kummitädillä. Ja nyt isi on töissä, niin mä en uskalla käyttää yksin tota kaasugrilliä. Mutta tätä mä uskallan. Oliko sulla kivaa leikkipuistossa? Oli. Meillä on tänä vuonna tullut hirveästi päärynään kukkia, tai siis niitä on paljon jo auennut. Taitaa tulla aika hyvä päärynäkausi, mä luulen. Siellä kuuluu pörjäisten ääntä, mikä on hyvä. Nyt on torstai ja mä värjäsin mun hiukset vaaleiksi. Tai nämä on tämmöiset tosi kellertävät, koska mä yritän nyt olla kärsivällinen. Et mä haluan vaaleat hiukset tai vaaleammat, mutta mä haluan semmoset niin kuin kullanvaaleet tai vaalea kupari tai jotain, mutta mä joskus silloin, joku saattaa ehkä muistaakin, jos on katsonut mun videoita aikaisemmin, mä pari vuotta sitten halusin päästä mustasta platinanvaaleeseen ja mä olin liian kärsimätön ja mä värisin monta kertaa ja mun hiukset kärsi siitä tosi paljon. Niin nyt mä annan tän olla tämmönen kellertävä. Mä tykkään, kun se on aika niin kuin lämpimän sävyinen, mä halunkin, että se on niin kuin se lopputuloskin lämmin, mutta ei ihan näin keltainen kuitenkaan, nyt kun mä katson tosta. Kun mä näen tosta itseni, niin mä katson tuolta, niin se on aika tommonen tosi keltainen, niin en ihan noin keltaista halua. Mutta nyt mä olen kärsivällinen, mä yhden kerran vaalennan ainakin vielä, mutta en varmaan parin viikkoon ainakaan koske näin, että mä annan sen hiusten oikeasti levätä ja teen siihen vähän hoitoja ja yritän suojella sitä hiusta, ettei käy niin kuin viimeksi kävi, koska olin kärsimätön. Niin nyt otan ihan pikkuhiljaa. Niin. Kuvasin noin aikaisemmat jo edellisellä viikonlopulla, mutta sitten mä ajattelin, että mä kuvan aina vaan blogia, että ehkä teitä alkaa kyllästyttää. No sitten mä tein teille kyselyn YouTubeen ja kysyin, että kuvaanko mä aamurutiinit vai blogia. Niin tässä oli lopputulos, joten mä nytten kuvaan sitten blogia. Mä jatkankin tätä, mitä mä olin aloittanut tätä videota, niin mä jatkankin sitä nyt sitten. Sitten teidän toiveiden mukaan, mutta siinä ei ollut kauhean iso, että 59-41, niin mä mietin, että mä voisin tehdä myös ton aamurutiinit-videon jossain vaiheessa, mutta mä jo ajattelin, että aina mä kuvaan mun vlogia, että ehkä se on vähän tylsää katsoa, että ei varmaan ketään kiinnostaa koko ajan jaksa koko ajan sitä katsoa, niin nyt sitten mä kysyin teiltä ja te päätitte noin, niin jatketaan tällä. Ai niin. Tänään tulee meille palju. Mä teen siis semmoisen yhteistyön, että semmoinen paljuvuokraama firma tuo meidän pihalle paljon nyt viikonlopuksi torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Ja sit mä otan niille muutaman kuvan niitä käyttöä varten. Niin vähän kiva.
siis ihan tosi kiva. Me ollaan mietitty meidän pihalle, että me haluttaisiin joku uimallas tai paljon tai joku. Niin nyt sit me saadaan se pihalle. Sitten voi vähän miettiä, että haluuks isompaa tai pienempää ja onko se paljon just kiva. Niin tosi kiva. Mä ajattelin, että pääsette sitten mukaan. Mun pitäisi käydä hakemaan vaan tuolta postista mun uusi uimapuku, koska niin kuin mä oon kertonutkin, niin mulla on tullut noita kiloja nyt viimeisen vuoden aikana jonkun verran, niin mä en mahtunut enää mun vanhaan uimapukuun. Niin sit me ostin uuden uimapuvun, mutta se on nytten postissa, niin pitää käydä hakemassa se, että mulla on se huomiseksi. Mutta mä luulen, että me ei tänään enää kerätä paljon, koska kello on jo 3:50. Ja sitten kun pojilla on aikainen nukkumaanmenoaika, ne tuo joskus 4 jälkeen sen paljon, niin pitää täyttää se vesi ja sitten lämmittää ja kaikki niin. Ja kun huomenna perjantai on kuitenkin koulupäivä, niin lapsien pitää mennä jos nukkuu, niin me ei varmaan tänään ehditä saunoa ja paljutella, mutta sitten huomenna viimeistään. Vähän kiva. Ja huomenna olisi luvattukin vielä ihan hyvää säätä, että pitäisi olla suht aurinkoistakin, niin kivaa päästä. Niin mä otan teidät mukaan meidän kanssa paljuilemaan. Mä oon avautunutkin mun ystäville siitä, että mä oon tämmönen kesäleski, koska Dennis tekee aina kesäisin niin paljon töitä, että mä en nähä ollenkaan melkein, tai tosi vähän. Ja monesti on vielä niin, että sulla on viikonloppuisinkin jotain juttuja. Mutta nyt sulla on vapaa viikonloppu. Ootko sopinut jotain viikonlopulle? Mulla on muutama juttu, joka pitää. Mutta se on, sä lupasit ihan mulle, sallilla. Sä lupasit mulle, että meillä on vapaa viikonloppu. Tää on se yksi autorakenta, että se on yksi aamupäivä. Tää on tätä. Mä oon leski. Me just käytiin meidän ystävän luona kylässä ja Venla esitteli, mutta että tässä on minun äitini, Paksukainen. Se on sanonut niin joskus aikaisemminkin ja mä en silloin sanonut silleen, että se ei välttämättä ole niin kauniisti sanottu. Eikä se mua nyt haittaa, eikä en mä loukkaannut, mutta jos se sanoo jostain toisesta ihmisestä niin se voi loukkaantua. Niin mun pitää ehkä nyt pitää Venlalle pieni puhuttelua kertoa, että se ei ole ihan oikeastaan niin kauan kiva nimi. Sitten kun mä menin sille Kaakaltakin yksi päivä, niin se sanoi vain kiitos Paksukainen. Se ei ehkä tiedä välttämättä ihan, että miten toinen siitä tykkää. Enkä tiedä, mistä se on poiminut sen sanan, mutta hyvin, mutta se on hyvin, hyvin kuvaileva minulle kyllä ja hänen silmin. Mä oon ehkä Venlaan verrattuna aika paksukainen. Meidän hiukset on melkein samanvälinen, tai siis mun hiukset melkein samanvälinen kuin sun parta. Se on oranssi, vaalea, keltainen. Sulla on vähän semmosia valkoisiakin. Säkin oot yrittänyt päästä platinavaaleeseen. Kaksi, kolme, neljä, nyt! Kiste tota! Mä sarkastin sinuille! Askortein sinulle. Askortelitko minulle? Askortein tämän. Ihana. Tosi askortein sinulle myös. Tosi hienoja. Teitkö ne siellä Albertin askartelutavaroista? Hieno. Onkki. Tämä saattaa on onkki. Oi, ihana. Se on pujannut sen pinkkuja. Kasva haitti. Ootko sä itse leikannut sen? On. Tosi hieno. Minun minuainen, koska tässä on niin mä otan appetin asun, niin minä askitelin. Tosi hieno. Tämä on suuri, tämä on kiitos sauvu. Ihan, mä näen, se on tämmönen vau. Ei, siis ei ole ampaita, se on pehmeä. Okei, se on pehmeä dinosaurus. Tät leikas niin pois. Täti leikasi sen hampaat pois. Okei. En pysty syömään pöytää. Se syö kiinni, se ei ole ampaita. Se voi olla kyssi, kun mä ampaitan. Ne ei nuo terveviä. Eikö? Ei. No hyvä. En minun tuli. Myös pipiikäs. Lähettisitkö sä mun kanssa hakemaan postipaketin? Postipaketin? Niin. Mä tulin enää. Siellä on meillä uudet uimapuut sinulle myös. Voitko minä mennä sinne ja uimaan? Joo, sillä pääsee uimaan. Ota niin vanke. Sitten paljon pääsee uimaan. Onko se myös paljon? Paljon ei ole vielä tullut. Mä luulen, että mennään huomenna vasta paljon. Paljon. Mennäänkö hakemaan paketti? Mennään.
Nyt on uimapuku haettu ja tää on just sopiva, niin päästään huomenna sitten polskimaan. Me tänään vähän esilämmitettiin sitä jo, että saisi huomenna nopeammin sitten sen lämpimäksi, kun Dennis tulee töistä. Päästään sitten illalla paljuilemaan. Mutta nyt me syödään iltapalaa, sitten me käydään suihkussa ja mennään nukkumaan, niin mä en tänään kuvaa enempää, niin mä jatkan huomenna. Niin, nähdään huomenna!